ympäri Suomea puhumassa kuubalaisesta sosialismista ja kestävästä kehityksestä. Oli muun muassa Suomen sosiaalifoorumin yksi pääpuhujista. Lisäten puheen tulee tulkkaamaan Tiedonantajalehden toimittaja Sippo Kähmi. Tervetuloa Lisette González. Gracias, buenos días. Como todos los años, el primero de mayo en Cuba es ocasión de festejos y de reafirmaciones, de compromiso con la clase obrera, el heroico pueblo al que pertenecemos y con la revolución, la cual desde sus orígenes ha sido de los humildes y para los humildes. Para el resto del mundo tampoco será este un día cualquiera. En muchas naciones sus trabajadores protagonizarán masivas manifestaciones de denuncia, huelgas y demandas por los sueños, esperanzas y derechos tanto tiempo quebrantados. Kuten perinteisesti, vappu on Kuubassa juhlien aikaa. Silloin myös vahvistetaan siteet työväenluokkaan, tuohon sankarilliseen kansaan, johon myös me kuulumme, sekä vallankumoukseen, joka on alusta asti ollut vaatimattomilta vaatimattomille. Muulle maailmalle tämä on kuin mikä tahansa päivä. Monissa maissa työläiset kuitenkin järjestävät massiivisia mielenosoituksia sekä lakkoja ja vaativat todeksi unelmiaan, toiveitaan ja oikeuksiaan, jotka ovat olleet jo kauan pirstaleina. Quizás algunos se empeñen en restarle importancia a la simbólica fecha. Aún así, no lo podrán negar, pues el cotidiano ritmo de sus vidas se verá cambiado, al menos durante las horas que duren los acontecimientos organizados en cada lugar en salud al día de los trabajadores. Jotkut ehkä pyrkivät vähättelemään tämän päivän merkitystä. Hekään eivät kuitenkaan voi kieltää, etteikö heidänkin jokapäiväinen rytminsä muuttuisi ainakin siksi aikaa, kun kaikkialla järjestetään tapahtumia työläisten päivän kunniaksi. Tradición y deber histórico también guiarán al proletariado cubano y al finés en la conmemoración, cuyo estreno mundial tuvo lugar hace más de un siglo en 1890 por acuerdo de la Segunda Internacional en París, Francia. Perinteet ja historiallinen velvollisuus ohjaavat myös Kuuban työläisiä. Juhlallisuudet päättyvät muistojuhlaan, joka juontaa juurensa yli vuosisadan päähän, vuoteen 1890, jolloin perustettiin toinen internationaali Pariisissa. Como dijera Federico Engels en igual fecha de 1890, los trabajadores de América y de Europa están pasando revista a sus fuerzas. El espectáculo que hoy presenciamos hará a los capitalistas de todo el mundo darse cuenta de que el proletariado está verdaderamente unido. Kuten Friedrich Engels totesi tuolloin 1980, 1890 varmaankin, Amerikan ja Euroopan työläiset ovat tarkistamassa voimiaan. Se, mitä tänään tapahtui, antaa maailman kapitalisteille selvän viestin siitä, että proletariaatti on todellakin yhtenäinen. Las campanas del primero de mayo nuevamente suenan. Las palabras de August Spies, uno de los mártires de Chicago, convocan al proletariado universal y advierten a políticos y banqueros. Si ustedes creen que ahorcándonos aplastarán al movimiento obrero, el movimiento del cual los millones de oprimidos, los millones que padecen carencias y miseria, esperan la salvación, si esta es su opinión, entonces cuélguennos. Aquí apagarán solo una chispa, pero allá y acullá, detrás y delante de ustedes, por todas partes, se levantarán las llamas. Es un fuego subterráneo y ustedes no podrán apagarlo. ¡Viva el primero de mayo! Vapun kellot soivat jälleen. August Spiesin, joka oli yksi Chicagon marttyyreistä, sanoin, he julistavat proletariaatin yhtenäisyyttä varoittain poliitikkoja ja pankkiireita. Jos te uskotte, että meidän hirttämisemme kukistaa työläisten liikkeen, miljoonien alistettujen liikkeen, miljoonien, jotka kärsivät puutetta ja kurjuutta odottaen pelastusta. Jos tämä on se, mitä odotatte, niin laittakaa meidät roikkumaan. Täällä sammuu vain pieni kipinä, mutta siellä ja täällä, edessänne ja takananne, kaikkialla syttyy uusia. Se on maanalainen tuli, jota te ette voi sammuttaa. Eläköön vappu! Kiitos.